Sadi vastaan Lande on täällä taas. No. Mitä? Et sä puhunut? Ei mun pitänyt sanoa mitään. Mitäpä? Hei, me nauhoitetaan koko ajan. Tän pitää mennä näin. Hei, Jallis keskeytti tän nyt. No niin, me pitää tehdä nyt uudestaan. En osata sormella kenen syy, mutta... Stadi vastaan Lande. Perjantaisin 8:00, 25. tammikuuta alkaen. Maikkarilla ja MTV:ssä.